Tervetuloa Mursun leffahankintojen pariin, ja tällä kertaa on luvassa toukokuu. Toukokuussa tuli vähän enemmän hankintoja kuin huhtikuussa, mutta vähemmän taas tuontituotteita. Mennään, ei sitä sen enempää, lähdetään katsomaan. Totta kai muutama Saksa Blu-ray, tässä on Dragged Across Concrete. Siellä huomaa, että se on Saksa, koska se on kauhea iso leima. Tämä on tosiaan samalta ohjaajalta kuin tämä Bone Tomahawk. Helvetin hyvä leffa se. Tämä ihan kiinnosti. Harmi vaan, että tässä ei ole enkkusubeja, mutta onneksi tämä on englanninkielinen leffa. Se on hyvä asia. Mutta sitten taas näissä seuraavissa niin on vähän huono asia, että ei ole enkkusubeja. Tässä on Sputnik. Ei, tässä ei ole mitään. Tämä on venäjänkielinen leffa. Ei minkäänlaisia enkkusubeja, joten voi voi. Nämä oli kyllä erittäin siis halpoja, nämä kaikki Saksa Blu-rayt, mitä ostin. Sitten tässä on Der Hauptmann, eli The Captain, Robert Svenke elokuva. No, tämä on saksankielinen leffa, mutta tässäkään ei ole enkkusubeja. Mutta ihan oina oli siis halpoja, ja oikeastaan mä ostin tämän Dragged Across Concretein takia noin kolme. Koska Bone Tomahawk on helvetin hyvä leffa. Sitten mennään muutamaan Suomi-leffaan. Tässä on Punainen kohina. Kiva, kiva. Pakkohan tää on suomalaisia leffoja. Vähän näitä pienempiä elokuvia tukea. Ja tää pitkä ja ihan kiinnostava. Ja sitten toinen on Jesse Haajan elokuva Rendel, eli tämä suomalainen supersankarielokuva. Ja ihan viihdyttävä elokuvaksi, siis suomalaiseksi elokuvaksi. Pari hyvää semmoista vanhempaa suomalaista näyttelijää. Esimerkiksi Aake Kalliola on tässä. Ja sitten tässä on myös jotain vähän kansainvälisempiä, pienempiä tähtiä. Esimerkiksi naisnäyttelijä Wormwood-elokuvasta, australialainen zombielokuva. Ja ongelmia tässä on se, että kun tässä poukkoillaan ees taas ajassa taaksepäin, niin ne flashbackit on sijoiteltu niin outoihin paikkoihin, että se ei tunnu sieltä niin kuin siinä minkäänlaista niin kuin kunnollista patternia. Ne vaan joskus tulee ruutuja, ne kestää joko muutaman minuutin, tai sitten ne kestää jonkun 10 minuuttia. Niin se siinä menee vähän sekaisin, vaikka niin kuin mä pysyin kyllä mukana, mutta siis se mä huomaan, että jos jotkut ei siitä pidä, niin se vähän vie tästä pois sitä tietynlaista impaktia. Mutta parastahan tässä on suomen kieli. Tässä kiroillaan paljon, ja se on kivaa kuultavaa aina. Että ihan siis, jos pitää supersankarileffoista, niin mielestäni ei ole paskimmasta päästä. Jopa jos ottaa kaikki nämä isommat supersankarileffat. Esim. Voin sanoa, että se esim. Elektra, jos tiedät, että tämä on supersankarileffa Marvelin hahmosta, niin se ei todellakaan ole hyvä. Tämä on, mieluummin katsoisin tämän uudestaan kyllä. Sitten täällä tulee Palm Springs, Hulu Original Film. Tämä on Cinema Mondon Blu-ray. Tämä en tiedä, kuka se nykyään omistaa. Siis toi takaleijatti on kyllä aika Scaniboxia. Mutta joo, vähän uudempi leffa. Kahden vuoden takaa uudempi. No sitten tässä on samalta vuodelta, 2020, Fukushima 50, tai Fukushima. Eli kertoo tästä Fukushiman ydinvoimala onnettomuudesta. Ja tää on niin kuin, jos olette nähneet Shin Godzillan, niin tää on kuin se, mutta otetaan se Godzilla pois sieltä. Että ihan hyvää näyttelimistä ja muuta semmoista ryhmähenkisyyttä niin kuin Godzillassakin, että puhutaan miten me saadaan
Godzilla pois päiviltä ja muuta. Ja... Mutta siis ei ihan okosti tehty, mutta ongelmia löytyy ne, että tässä on ihan tuiki tuntemattomia amerikkalaisia näyttelijöitä, jotka on niin perseestä. Joka ikinen kohtaus, missä ne amerikkalaiset näyttelijät on, ihan täysin turhoja. Esim. Tässä on yksi vanhempi amerikkalainen upseeri, jolta näytetään flashback tässä elokuvassa. Siitä, että joo, mä olin Japanissa lapsena, kun isä oli siellä ja jossain sotilastukikohdassa ja sitten mulla oli siellä kavereita. Ja se flashback piti olla tässä leffassa, Fukushima-leffassa. Ja se oli niin kuin, oliko se 15 sekuntia se flashback? Minkä takia mua kiinnostaisi joku amerikkalainen upseeri jossain Japanista kertovassa leffassa? Ja sitten yleisesti, miten tässä näytetään amerikkalaiset, niin kuin, on aika niin kuin... Semmoitteena, että ne ei niin kuin yhtään pidä siitä, että miten japanilaiset ratkoo ongelmansa tänne onnettomuuden kanssa. Niin se tuntuu niin ihan vitun tyhmältä, että miksi tässä on tämmöinenkin, että juu, ei ne japanilaiset mitään osaa ratkoa, niin kuin, kiitti. Ja niin, ja sitten tässä näytetään myös Amerikan presidentti. Ja kun tämä onnettomuus 2011, niin kukakohan oli Amerikan presidentti silloin? Barack Obama, mutta jostain syystä se onkin valkoihoinen presidentti, mikä heillä on. Niin kuin, miten te ette tiedä tätä? Et ihan oikeasti turhinta turhaa on kaikki ne niin kohtaukset, missä on amerikkalaisia näyttelijöitä ja näytetään Amerikan puolelta tämä juttu. Se ei anna mitään tähän. Jos ne on yrittänyt jotain kansainvälistä väriä saada tähän, mutta ei sitä tarvi olla. Keskittykää siihen olennaiseen, eikä niihin turhiin kohtauksiin, mitä sinne on ripoteltu. Ja no CGI on sitä Japanitasoa, että se ei mua ei se ikinä haitannut, mutta ei se mitään parastakaan, mutta ihan semmoinen niin kuin, katsottava elokuva. Sitten täällä tulee Real Steel, Hugh Jackman siinä ja... Joo, tämmönen. Tääkin oli taas halpa. Ja tämä ja Chappie menee mulle välillä sekaisin. Ainakin mä nyt tiedän, kumpi on kumpi. Mutta tässä on nyrkkeileviä robotteja. Chappissähän se oli se robotti, vaan yritti päästä pakoon. Ja sitten yksi Alfred Hitchcockin leffa, The Catch a Thief. Paramountin Blu-ray. Kiva saada lisää Hitchcockia. Kyllä. Sitten täällä tulee... Morgan Freeman ja Ashley Judd elokuvassa Kiss the Girls, eli jäähyväiset tytöille. Tämmönen rikosdikkari-elokuva perustuu johonkin Alex Cross-nimisen hevon seikkailuihin, jotka on siis kirjana aikoinaan. Ja ihan ok taas, niin kuin semmonen ihan hyvä 6/10. Ihan kiva seurata, ja Morgan Freeman on aika jees. Kyllä, sitten teiltä tulee Collateral Beauty. Sielläkin on vaikka ketä. Esim. Will Smith siinä näkyy. Sitten tää tulee Tim Burtonin Mars Attacks, eli Mars hyökkää. Varmaan muistaakseni päivitys ja muuta vaan. Oli aikaisemmin jo DVD:nä. Ihan... Hauska elokuva. Ei siinä mitään. Sitten täältä tulee Searching, ja siellä on, tässä on pääosassa toi John Chu. Ja tää oli yllättävän kiva ja hyvä elokuva. Miten tää on siis kerrottu, tämähän on siis John Chun toi tytär katoo tässä. Ja sitten ne rupee etsiin sitä. Ja sitten paljastuukin, että se hänen isänsä ei ehkä tiedä paljonkaan mitään tyttärestään, koska miten tämä leffa on kerrottu, on täysin käyttäen sosiaalista mediaa, tietokoneen välityksellä, kaikki niinku webbikameran välityksellä tehtyjä kohtauksia ja
käyttäen niitä kertoen tämän, että mitä sitten tapahtuu ja mitä juttuja paljastuu, kun John Chur pääsee tyttärensä tietokoneensa käsiksi ja huomaa, että ei ehkä tunnekaan tytärtänsä tarpeeksi, niin kivasti kerrottu. Yhdessä vaiheessa tämä rupeaa vähän tippumaan. Ei mua se niin haitannut, vaikka huomasi, että kyseenalaisti sen, että mitenköhän ne pystyy kertomaan tämän hyvin. Koska kun tässä sitten totta kai pitää keksiä keinoja, että miten tämä kerrottaisiin sitten, kun mennäänkin sitten taas, kun kerrotaan uutisten välityksellä. Niin siinä se vähän oli niin kuin, että tämä ei kiinnosta, niin, koska mun mielestä se, että tämä kerrotaan webbikameran tietokoneen somen välityksellä, oli kiintosampaa kuin se, että se on uutisten välityksellä vaan. Et, niin kuin, ja kiinnostava seurata, se oikeasti auttoi, että tämä ei ollut semmoinen tavallinen pelastuselokuva, missä etsitään kadonnutta henkilöä. Ihan oikein, mä suosittelen tätä, että John Chu veti helvetin hyvin. Mä en muista, missä muissa leffoissa mä oon oikein nähnyt, paitsi sitten seuraavassa. Tässä on The Grudge, eli tämä uusin kauna kahden vuoden takaa. Ja voi perkele, tää leffa tuntui kyllä niin hajonneelta. Tässä on aluksi tämä amerikkalainen hoitajanainen tuo tämän kirouksen sieltä japanilaisesta talosta, missä se oli. Jos olette nähneet alkuperäisiä, niin japanilaisia versioita, tai jopa niitä ensimmäisiä amerikkalaisia versioita, niin siitäkin huomaa. Niin se tuo sen sitten Amerikkaan. Taloon, joka on erittäin avoin ja ei yhtään jännittävä. Ei semmoinen pieni ahdistuneisuuden tunnekaan tule siitä talosta kuin tässä alkuperäisessä. Niin sitten tämä kertoo niin kuin kolmella eri aikakaudella olevasta tarinasta. Jota kaikki on ihan perseestä. Mitään ei seurata silleen kunnolla. Hahmota vähän, minne sattuu. Tämä leffa poukkoilee liikaa. Vähän sama kuin Rendellissä, että miten tämä kerrotaan, niin tämä poukkoilee niin ihmeellisesti. Ja sitten yksi tärkeä asia, mikä tapahtuu alussa, missä nämä löytää ruumiita, kun tässä on Andrea Risporo ja Demian Bichiron etsiviä, niin sitten löytää ruumiin metsästä autossa. Niin sitten se ruumis onkin aika, se on enemmän kärsineemmän näköinen, että se on oikeasti jo melkein niin kuin, se ei ole mätäneen siellä autossa. Niin. Sitten tämä tapahtuma pitää näyttää myöhemmin, kun se henkilö on kolaroinut sen auton. Ja kun me tiedetään sen leffan aikana, että se on se henkilö, se on ihan ilmiselvää, kuka se on siellä, se ruumis siellä autossa. Niin se tuntui siltä, että niin kuin katsoja taas jo näytetään, että tämä tapahtui näin. Ai jaa, kyllä me tiedetään, ei sitä tarvitse näyttää. Ja mikä tässä se pelottava? Tämä tuntuu liian geneeriseltä. Se kirous ei ole yhtään pelottava. Se, että jos olet nähnyt aikaisempia kaunoja, niin mun mielestä se pelottavuus on niissä kummituksissa, mitä niissä on ollut jo. Ja sitten kun tässä yritetään tuoda jotain muuta, ei mikään tunnu pelottavalta. Ja tässä on niin paljon hyviä näyttelijöitä vielä, kun tässäkin on Chan Chou, se ei ole paljon tässä. Sitten on Betty Gilminiä, Lin Shay, Jackie Weaveriä. Tässä mainitsi, että täällä on William Sadlerikin. Ja niin kuin William Sadler on varmaan paras tässä leffassa yhdessä kohtauksessa. Se on entinen etsivä ja se on mennyt sekaisin siitä, että mitä helvettiä siellä talossa tapahtuu. Ja se on paras asia tässä, mutta mitä se on tässä leffassa? 10 minuuttia. Aivan vidun turha remake taas. Niin kuin en niin kuin haluaisi katsoa enää ikinä. Mikään tässä ei ollut mitenkään pelottavaa. Ei edes jännittävää. Koska se miljöö on yksi tekijä noissa aikaisemmissa kaunoissa, mikä auttaa siinä. Että se on semmoinen
japanilaistyylinen talo, mikä on ahdistava. Se ei ole niin kookas, kun sitten viedään amerikkalaistyylisen talo, joka on niin kuin avaat etuoven, avoin aula, sitten portaat menee ylös ja avoin keittiö ja olohuone ja nää. Ei toimi. Sitten tää El Camino, A Breaking Bad Movie. Eli tää on se 2019 muistaakseni tehty leffa, missä näytetään Jessin, mitä tapahtui Jessille Breaking Badin jälkeen. Kauhea spoiler, oh! Mut siis, ihan jees leffa, ja kun mä just viime viikolla, kun tätä videota kuvaan, niin katsoin Breaking Badin viimein loppuun, sain sen olla päätettyä. Kesti ihan saatanan kauan, mutta helvetin hyvä sarja. Ei ole turhaa hehkutettu, pidin ihan valtavasti, pidin hahmoista, pidin tarinasta ja kaikesta. Helvetin hyvä. Ei sitä sen enempää. Mutta tämä leffa on semmoinen, kun yleensä tulee jostain sarjasta vaikka elokuva monen vuoden päästä tai jopa jälkeenkin, niin se tuntuu vähän turhalta. Tämä ei sinänsä tunnu turhalta. Tämä on semmoinen asia, että ei olisi periaatteessa tarvinnut, mutta kiitos, että tuli, koska kiva saada niin kuin lisää Breaking Badia. Ja koska nämä hahmot on niin hyviä, niin on tämäkin jees. Ei ole niin hyvä kuin se sarja, mutta kiva taas nähdä niitä hahmoja. Ihan niin kuin, todellakin. En niin paljon suosittele kuin sitä sarjaa viimein, kun olen sen nähnyt. Niin. Ihan kiva oli nähdä. Ja tuo on Netflix-elokuva. Ihme, että siitä on Blu-ray tullut. Sitten täältä tulee Zorron naamio. Ensimmäinen Zorro. Näitä Martin Campbellin ohjaamia. Ihan kiva seikkailu. Ei siinä mitään. Antonio Banderas ja Anthony Hopkins vetää hyvin. Tämä on ehkä vähän liian pitkä, kun tämä on yli 2 tuntia. 2:15 jopa. Niin, voisi vähän lyhyempi olla. Mutta siis katoin tämän perään kanssa sen Zorro-legendan, niin se todellakin oli paskempi. Siinä se tarina ei jotenkin kiinnostanut. Tässä sentään oli se, että kumminkin toi vanhempi Zorro rupeaa tulevaa Zorroa jeesaan, niin sitä on kiva seurata ja pahiksekin tuntuu vähän normaalimmilta, kun taas siinä Zorro-legendassa ne tuntuu taas joltain superpahikselta. Mä halutaan vallata koko Amerikka ja tuommoista. Et ihan jees. Ihan kiva. Sitten täällä tulee The Curse of Audrey Earnshaw. Ja tästä tulee vähän semmonen, jos olette nähneet Robert Eggersin The Witchin, niin semmonen vipa. Se tässä on tämmönen Amish-tyylinen yhteisö. Tai joskus 70-luvulla niin kun perustuu tää tai näitten paikka, mutta ei ole mitään teknologiaa ottanut itselleen. Ja tässä on tämmönen yksi nainen, jota epäillään, että se on noita ja sitten sillä on tytär ja sitten rupeakin niinku pikkuhiljaa paskausuun tuulettimeen. Ja siis erittäin niinku ihan viihdyttävä leffa. Tai niinku, vähän samalla kuin The Witch, ettei siinä niinku liikaa tapahdu niinku asioita. Mutta sitten pikkuhiljaa asioita tapahtuu. Ja se, että tämä yleisesti tämä yhteisö tässä on ihan hyvin tehty. Ja kaikki näyttelijät, niin kuin jopa vähän tuikin tuntemattomia mulle, niin vetää ihan hyvin. Että jos pitää tulla itsestä, niin ehkä kannattaa jopa katsoa, miten täältä tulee. Above Suspicion, siellä on Emilia Clarke ja Jack Hastini. Kyllä. Lukee siinä kyllä, te sen näette, mutta minä en näe, että sitten pitää pienellä katsoa takaa. Joo, semmoinen elokuva. Halpoja. Ja monet näistä on Prismasta. Ja kun se on semmoinen laari, mistä saa 70% alennusta. Ne ei siis maksa mitään. Ne on oikeasti. Monet maksaa vain 3 euroa, mikä on oikeasti niin kuin sen 10, sitten sen saa 3 euroa. Wow. Sitten tässä on Charlize Theron elokuvassa Tully. Ja siellä on kanssa tämä
ikinä. En muista hänen nimensä heti. Mackenzie Davis, joka oli tuossa Terminator Dark Fateissa. Tää on ihan kiva tämmönen draamaleffa. Jason Reitmanin ohjaama. Ja ainakin minulle ihan kiva yllättävä twisti tässä, mitä tässä tapahtuu, mutta jos kiinnostaa, niin kannattaa katsoa. Ja Charlize Theron on aina kiva katsoa. Hyvä näyttelijä. Sitten täällä tulee Nikolai Coster-Waldau ja Annabelle Wallis-leffasta Silencing. Joo, joku ihme trilleri. No sitten päästäänkin 4K-elokuvia, voi että. Vähän, mutta tässä on oikeastaan paljon. Tässä Will Smith-elokuvassa Concussion kertoo jostain lääkäristä aikoinaan, kun rupesi ottaa selvää, että monella voi amerikkalaisessa jalkapallossa olla noita, miksi ihmisiä kuolee, amerikkalaisen jalkapallon pelaajia kuolee, niin ottaa selvää, että heillä on voinut olla aika paljon aivotärähdyksiä. Perustuu tosi juttuihin, mutta löytyy kyllä virheitä tästä. Ihan viihdyttävä leffa. Will Smith vetää hyvin, että sen takia niin kun, ihan semmoinen hyvä katsottava leffa. Ihan hyvä kuvakin 4K-leffaksi. Voi, en tiedä, onko toi 2K-masteri, koska 2016, kun toi oli tullut. Sitten tässä on Bad Times at El Royale. Tämä on päivitys, koska tää oli just Prismassa taas. Ja tässä on 4K-leffa varmaan kympillä. Wow. Ja tää on ihan hyvä leffa. Vähän se rupeaa laahaan pikkuhiljaa niin kuin loppua kohden, mutta alku on hyvä kaikki, kun John Hamm on tässä ja tässä on Jeff Bridgesia ja Dakota Johnsonia ja muitakin. Niin viihdyttävä leffa. Ihan siisti leffa. Että vähän jopa suosittelenkin. Vähän eikä pitkä. Tämä on niin kuin melkein 2,5 tuntia. Ihan jees silti. No sitten päästään takaisin näin. Ei todellakaan mitään pohjoismaalaisia julkaisuja. Tässä on Christopher Nolanin Dunkirk. Tämä on Italia. Julkaisu tästä. Halvalla lähti tämä boksi, missä oli näitä eri maitten 4K-leffoja. Ihan jees Nolanin pätkä. Ihan hyvä, jopa toisen maailmansodan leffa. Että ei siinä mitään. Sitten tulee taas vähän uudempaa. Tässä on The Suicide Squad, ja tää on taas Saksa-julkaisu. Että, ja tää on ihan viihdyttävä. Tää on todellakin parempi kuin se aikaisempi Suicide Squad. Se, joka oli vaan kai Suicide Squad, eikä The Suicide Squad. Mut niin kuin esim. John Cena on ihan saatana hyvä tässä. Ja sitten sen jälkeen tehty Peacemaker-sarja, sekin on erittäin viihdyttävä. Että niin kuin jopa sen takia vaan kannattaa tämä katsoa. Ja se, että niin kuin, kyllä tässä tapahtuu siistempiä ja hauskempia juttuja kuin siinä toisessa todellakin. Siis se on ihan perässä se ensimmäinen Suicide Squad-versio. No sitten vähän erikoisempi. Tässä on Prospect 4K-saksalainen mediabookki, vai ensimmäinen mediabookki, mitä löytyy. Eli täällä on niinku, siinä on kaksi levyä ja sitten siinä on iso kirjainen, mistä ei se ole mitään selvää. Paljon tekstiä ja muuta. Ja sitten se on 4K-levy. Ei ole Tanskan enkkusupeja. Voi perkele. Ei mitään, onneksi tämä on englanninkielinen leffa, niin ei siinä mitään. Helvetin siisti. Kyllä niin kuin, jos vähän enemmän kiinnostaisi niin kuin, kerätä näitä, niin ehkä mä keräilisin, mutta nämä on kumminkin siinä semmoinen hinta, että mennään vähän samoissa kuin ostaisit vaan Arrow-videon Blu-rayta tai jotain tuommoista vähän niin kuin, kiinnostavamman julkaisijan jotain leffaa, niin se hinta menee niissä, niin mieluummin niin ostaa jotain näitä erikoisempia julkaisijoita, kuin sitten näitä leffoja, mitä nyt
näet teattereissa helpommin. Niin. Ihan siisti julkaisu silti, vaikka en ymmärrä niistä teksteistä yhtään mitään. Sitten 88 Filmsin Italo Collection ja Italian Collection ja In the Eye of the Hurricane. Se myös tunnetaan nimellä The Fox with a Velvet Tail. Tästä on Lusty Lovers. Joo, tää lähti halvalla jopa niinku CD-onista. Aika tavallinen julkaisu, mutta ensimmäinen näitä Italian Collection settejä 88 Filmsilta. Ihan sen takia, että oli halpa ja hei, tuontituote. Sama juttu seuraava. Tässä on Vittorio de Sicon. Miracle in Milan. Lisää RL Academyä. Ja sitten viimeinen, joka on myös 4K. Tässä on Henry Portrait of a Serial Killer. 4K-versio, hieno boksi, jonka avaan. Ja en ole nähnyt sitä Suomi Night Visionsin julkaisua vielä. Mutta kun RL on nykyään tapana tuoda vikoja mukana näissä, niin tässäkin molemmissa levyissä oli jotain vikaa. Tätä liittyen kuvan, niin kuin, että yksi niin kuin frame oli aikaisemmasta kohtauksesta, jostain kohtauksesta niin kuin vaan välähtää niin kuin ruudulla. Ja sama kai oli niin kuin siinä Suomi Night Visionsin julkaisussa. Että replacement-juttu on käynnissä kyllä. Katsoa nyt, meneekö siihen mukaan. Ehkä pitäisi. Tai katsoa nyt, ainakin minä tämän avaan. Ja se oli viimeinen. Ja toukoko oli aika jees, tuli hyviä, kiinnostavia leffoja. Silti vaikka ei tullut paljon tuontituotteita. Mutta kertokaa, että mitä piditte, mitä leffoja ja näistä olette nähnyt. Ja tykätkää ja painakaa sitä tilausnappia, niin tiedätte kyllä, että mitä seuraavaa kontenttia tulee. Ja semmoista tiedotetta, että seuraava live on mahdollisesti ehkä tämän videon tultua viikon päästä, eli kesäkuun ensimmäinen oikeastaan voisi sanoa toinen viikko, kumminkin, koska ensimmäinen päivä on keskiviikko, niin eli 8.6. Mutta seuraavalla viikolla tämän videon tultua ulos. Joten varautukaa siihen ja me nähdään ensi kerralla.